Antti silittää housuja. Heippa! Mä kuvaan tänään My Dayn. Mä hain viime viikolla postista tämmöseen paketin. En oo muuten koskaan hakenut näin kaunista pakettia. Mutta tästä on tulossa elokuun loppupuolella video siitä, mitä täällä sisällä on. Jos mulla tulee joskus tulevaisuudessa 20 000 tilaajaa, niin sit mä teen My Week-videon. Pakko laittaa hiukset kiinni, koska nää tulee aina naamalle. Nyt mä laitoin tämmöseen sivuletin. Katsotaan, mistä tulee. Mä ostan tän ihanan värin. Mitä? Mitä? Hui! Lukas sai Heses tämmösseen juomapullo. Kauppaan. Nää on Antin lemppareita. Se on Blu-ray. Tää nuhtuu hyvän pitkässä siihen. Nää on ihan sikahyviä. Isot katkaravut. Tulen. Kaksi bussia. Lentomuurahainen. Seuraavaksi on sit ihan pakko tehdä kokkivideo. Ja tossa tuli vielä mukana tommoset vaihtovatkaimet tai noi. Nyt mä lähden juokseen mun pikkuveljen ja isin kanssa. Ja mulla on tää mun kännykkä vaan mukana. Tässä on huono etukamera. Ja mulla on kiire, ne on jo tuo alhaalla odottamassa mua. Lukas äsken vielä piilotti tän mun vesipullon. Tää on mun lemppari
Riksun juoksupaikka. Tää on keskivaikea, tää rata. Ei oo ku vanhat. Ei oo. Onhan. Nää on Pierre Robertin housut. Sit mulla on Puman T-paita ja Adidaksen kengät, mitkä on ihan rikki. Pomppivaa kuvausta. Tää pururata on täynnä tämmösiä mäkiä. Nyt mulla menee tää juokseminen ihan pilalle, kun mä kuvaan, mutta ehkä se haittaa, jos kerran käy näin. Taas jyrkkä ylämäki. Ehkä vähän liian kuuma ilma juosta. Mun mielestä sateella on kaikista parasta juosta. Mä oon tällä viikolla käynyt 4 kertaa juoksemassa tän lenkin. Tää fiilis, mikä tulee juoksun jälkeen, on ihan paras. Kotia kohti vaan, matkamme alkaa. Nyt mä kerron teille mun salaisen reseptin. Mä otan aina välillä joka päivä, välillä kerran viikossa, ruokasoodaa, lusikallisen ja sitten kylmää vettä ja sekoitetaan. Tässä on kaikki terveysjuttuja, voitte vaikka googlettaa ruokasoodasta. Tämä maistuu aika pahalta, mutta ykkösellä alas. Nyt me ollaan menossa nukkumaan, väsyttää kauheesti. Lukas äsken kertoi, kerroksä mikä äiti on? Äiti on tyttö ja Lukas on lapsi ja Antti on mies. Antti on mies ja mä oon tyttö ja Lukas on lapsi. Karvanen mun kädessä. Äiti hiukset on sun kädessä. Ei karvanen. Musta tuntuu, että nämä mun kaikki maideet on samanlaisia. Au, älä revi äiti hiuksi. Mutta sanokaa, jos ette tykkää näistä, niin mä en tee näitä enää. Äiti katoo. Ja nyt ensi viikolla on luvattu hellettä, niin mä varmaan kuvaa ensi viikolla yhtään videoa. Tai sit kun mä julkaisen tän, niin on se ensi viikko jo. Mutta joo, nyt mä lopettelen tän ja me aletaan nukkumaan. Mun jalkoja särkee se juokseminen. Joo. Moi moi! Moi moi! Moi moi!